Tällä videolla parannetaan seinän ääneneristystä AP25 jousirankaa käyttäen. Puuranka koolattuun seinään asennetaan jousiranka, johon asennetaan kaksinkertainen hapitolevytys. Ensimmäinen levykerros asennetaan 26 mm ruuveilla ja toinen levykerros 38 mm ruuveilla. Asentamiseen tarvitaan mittaus- ja merkintätyökalut, ohutteräinen veitsi, peltisakset, levynostin ja nauharuuvain. Asennetaan jousiranka K400 jaolla vaakaan. Jousirangan kiinnitysreijällinen laippa asennetaan alaspäin. Jousiranka asennetaan kiinnitysreijistä 40 mm ruuvilla. Hapitolevyt asennetaan levynostinta apuna käyttäen niin, että levyn alareunaan jää 5-10 mm rako. Sama rako jätetään liittyviin rakenteisiin katossa ja seinässä. Rako täytetään tarkoitukseen soveltuvalla akryylimassalla. Ensimmäisessä levykerroksessa käytetään 26 mm ruuveja ja toisessa kerroksessa 38 mm ruuveja. Ruuvijako on K200. Jousirangalla koolattu ja tuplahapitolla levytetty seinärakenne parantaa seinän kokonaisäänen eristystä 10-20 desibeliä. Parannusvaikutus riippuu koko rakenteesta. Rakenne sopii ääneneristysparannukseen siellä, missä äänet häiritsevät. Esimerkkeinä soittokämpät tai verstaat. Asuinrakennuksessa huoneistojen välistä rakennetta voidaan parantaa jousirankaratkaisulla, jolloin naapurista kuuluvat äänet saadaan eristettyä. Valmiin rakenteen voi pinnoittaa kuten levyseinät normaalisti. Jousirankaseinään ei voida ripustaa raskaita esineitä, ettei jousirangan joustovara lopu.